20. Monesko? 5. 6. ollaan menossa Nummirokkiin keikalle ja tota... No eipä nyt mä oon noin sieltä, mutta itse sanoo. Mutta... Jätkät on seksikkiämpiä kuin koskaan aikaisemmin. Tänä iltana voi käydä mäihän, joku meistä saa pillua. Kumpa muu? On tuo kyllä karun näkyy. Tyyppi. Ape kuvaa koko systeemi tuolle TV:lle. Tässä on punapartainen mies, tämä on todella eksoottisen kuvamateriaalin takana, mutta kumminkin. Oi hele! Ai vittu! House of Pain!
taas tuli. Just hukkasin puhelimet päissä ja nyt jäi tuo. Taaskaan puhelinta. Nyt meni se kortti. Viimeksi sain kortin talteen. Nyt ei edes korttia, tiedä mihin se. Hallo! Hallo! Vittu mikä siinä oli. Vittu kosta nää ne palautuvat, mitä ryhmässä meikäs sillä aamulla. Niin. Koko ajan kieli kävi. Sanoit sun kasiksi. Kasikymppinen äijä. Kävi hauki puttaa ylikiimikissä naisen paljon, että saiko perseitä. Näkkälä sen kielensä. Naurasella tietänä mielipulti. On kyllä jätkällä isot kyöt. Mielenkiintoista. Yllättävän allalla roikkuus. Onko ne ollut pitkä palkitsen? Pitjapallisia. Heillä on niinku eri tati. Hop, hopstikin on siellä etteni, että hampailla kiinni. Sinne sitä karvasti. Toinen roikkuu sitten päättää messiin. Ai, ai. Sitten ottaa se toisen. Sitten päästään yhteistatiin. Kaksi. Wow, wow. Yhteen! Huudetaan huudetaan!
sen. Nyt on mennyt hakuun loppuun ajat. Friend of rain, surprise, surprise. Kattakaa, kun keltaiset haluat. Älä. Jos oli rockia ja sitten on huomenna, huomenna on tuska. Meillä on kaksi keikkaa huomenna. Otta vaan lenkkiä. Kata kun mä oikein masu. Miika pelleile! Ei tämmöset ennalta sovitut käsikirjoitukset toimista. Thank you.
Oh!